Moi moi ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tämä kanava on Jarps Art. Tänään mä haluan kertoa sinulle muutamia asioita siitä, miten sä pystyt kehittämään itseäsi. Ensimmäinen on lukeminen. Miksi? Miksi lukeminen? Ää, on paljon asioita, joista me ei tiedetä mitään. Mutta kun etsii tietoa esimerkiksi internetistä, kirjoista, sanomalehdistä, niin lukemalla hmm, minä luen. Lukemalla me opitaan asioita. Toinen. Miten me voidaan kehittää itseään? Tekemällä. Kun me tehdään jotain asioita, me kehitytään. Kun me ymmärretään, mitä me teemme ja miten me teemme asioita. Esimerkiksi ää, mä teen näitä YouTube-videoita, niin mä olen kehittynyt vähän. Mulla on kamera, mulla on mikrofoni, mulla on täällä tausta, valo. Luonnonvalo. Studio. Kun minä teen, minä kehityn. Minä luen. Hmm. Miten tehdä YouTube-videoita? Miten tehdä YouTube-videoita? Viisi vinkkiä, okei? Okay. Viisi vinkkiä. Valaistus, valaistus, okei? Okay. Mikrofoni, mikrofoni, lukemalla minä kehityn, tekemällä minä kehityn, tiedostan asioita, tiedostan asioita, okei, okay. hmm. okei, okay. mä ymmärrän, mä ymmärrän, joo, täytyy olla mikrofoni, katsojat, te kuulette paremmin, okei, okay. okei, okay. mä ymmärrän, mä ymmärrän, mun täytyy tehdä niin, okei, okay. mä luen, mä teen. Myös me opitaan observoimalla, katsomalla, seuraamalla, observoin, hmm, okei, okay. okei, okay, joo, joo, otetaan vähän muilta mallia. Joskus me sanotaan, ainakin täällä Suomessa monesti kuulee, että apinoidaan, elikkä Tavallaan matkitaan, mitä muut tekee. Ja opitaan katsomalla. Okei, okay. hmm. Pertti ja Matti tekevät noin. Hmm, ehkä mäkin voisin tehdä noin. Mä luen, mä opin. Mä teen, mä opin. Mä katson muilta. Okei. Okay. Liisa ja Maija. Hmm, okei, okay. ne tekee noin. Okei. Okay. Mä teen kanssa. Neljäs. Palaute. Palaute. Ihmiset antaa palautetta minulle. Te, katsojat, annatte palautetta minulle. Hei, Jarpsart, en kuule sinua. En kuule sinua. Hmm. Mitä tapahtuu? Ne, Ne ei kuule minua. Hmm. Okei, okay. mä ostan mikrofonin, mä puhun vähän kovempaa. Nyt ne kuulee. Sain palautetta. Joskus täytyy saada palautetta. Jonkun täytyy antaa palautetta. Hei, voisitko sinä tehdä niin ja näin? Voisitko sinä Okei, okay, okei, okay. kyllä minä voin. Uh, lukemalla, tekemällä, observoimalla, palautteella, minä kehityn, me kehitytään. Myös reflektiolla, katson peiliin, hmm, okei, okay. mitä minä teen? Hmm. Minä itse itseäni tutkiskelen. Hmm, joo, minä teen YouTube-videoita, okei. Okay. Minulla on tässä huone, minä olen huoneessa, seison lattialla, hmm. okei. Okay. Minä mietin, hmm, mitä minä teen. Reflektoin omasta tekemisestä asioita. Ymmärrän itseään. Okei. Okay. Tällainen lyhyt video asioista, miten me voidaan kehittyä. Jees, mutta tämmöistä. Kiitos katsomisesta ja jos tykkää, niin pistä peukkua ja jätä kommenttia, tilaa kanava ja niin päin pois. Seuraavaan videoon. Moi moi!